Niin, tästä lähtee Eurohockey-tuurin päivä numero 2 käyntiin. Ja päivä alkaa ottelulla Venäjä-Tsekki. Molemmat joukkueet voittivat ensimmäisen pelipäivän. Venäjän maalilla Sergei Bobrovski ja Tsekin Petr Marhasek. Eli molemmat joukkueet aloittivat voitolla. Ja nytten nähdään, kumpi joukkue jatkaa voiton tiellä. Ja ottelu alkaa paitsiolla. Elikkä eilen Tsekki voitti Suomen lukemin 3-1 ja Venäjä kaatoi Ruotsin rankkareilla 3-2, joten molemmilla hyvät asetelmat sarjataulukossa, ja tänään haetaan sitten sarjataulukon ykkössijaa. Niin mikäli siis Venäjä voittaa Tsekin jatkoajalla, molemmat nousee 4 pojoon. Mutta koska Venäjä ja Tsekki tasapisteissä, niin verrataan sitten yhteen keskenäinen kohtaaminen, ja jos Venäjä sen voittaa, niin silloinhan Venäjä on korkeammalla. Mutta joka tapauksessa ottelun voittaja tästä johtaa sarjataulukkoa, kävi miten kävi. Paitsi tietenkin, jos molemmat päätyy 4 pisteeseen ja sitten Ruotsi voittaa, hetkinen, Ruotsilla 1 piste korjaan, ei pysty, Ruotsi pysty tulemaan tasoihin vain. Elikkä joka tapauksessa tämän päivän jälkeen, se kumpi voittaa tämän ottelun, tulee johtamaan 2 ottelupäivän jälkeen sarjataulukkoa. Kävi miten kävi, Suomi-Ruotsi ei vaikuta mitenkään tähän tilanteen. Venäjä saa siinä heti alkuun hienon paikan. Jevgeni Malkin. Seuraavan aloitukseen Jevgeni Malkin vastaa Tomasz Lechanek vastakkain. Malkinille aloitusvoitto siitä. Siinä on Tsekillä hyvä paikka, kuitenkaan ei mene ohi Bobrovskiin, ja näin ollen Tsekille ensimmäinen jäähytän otteluun. Niin, kohtuutuskiekkoon sitten merkitsee Tsekille 2 minuuttia. Jäähysaaja Tomasz Lechanek. Ja jäähyn syy on tässä. Täällä korkeamailla huitominen, kyllä, no melkein sama, mutta joka tapauksessa 2 minuuttia huitomisesta istuu tsekkiläispelaaja, näin ollen Venäjällä 2 minuutin ylivoima ja Venäjällä mahdollisuus iskeä tämän pelin johtoon. Venäjä pelasi aika hyvin ylivoimaa ja Ruotsia vastaan taisi tulla 2 ylivoimamaalia eilen, ja oikeastaan molemmat taisi tulla juuri ylivoimalla. 3. maali sitten tuli rankkareilla, ja sitä ei voi ylivoimalla laskea. Joka tapauksessa Venäjä. Siinä on Jevgeni Malkin oiva paikka, kuitenkaan ei mene ohi tsekkiläismaalivahti, joka oli oivassa vireessä. Suomen vastaan, pystyykö tsekkiläismaalivahti pysäyttämään myös Venäjän? Venäjä on toki hiukan hankalampi haaste. Venäjällä on enemmän aggressiota. Joten se näemme. Joka tapauksessa Venäjä pyörittää vielä ylivoimaa jäljellä 40 sekuntia. Siinä venäläispelä kaadetaan aivan ja sen Tsekki pääsee purkamaan onnistuneesti 2 venäläispelää läpi. Venäläispelaaja lähtee hakemaan uutta vauhtia hyökkäykseen Panarinille ja takaisin Malkinille, mutta Palakin ottaa kiekon ja Michkalekille. Michkalek pääsee purkamaan ja näin ollen 10 sekuntia vielä ylivoima jäljellä, joten Tsekki pärjää, selvisi kun selvisi tästä alivoimasta, ja näin ollen joukkue tässä lukuisia. Ja se samalla tulee paitsio. 7 minuuttia pelattu ottelun avauserää. Edelleen peli 0-0. Ja tässä vielä paikka. Jevgeni Malkin yrittää korkkaa siinä maalin sivustalla. Mutta kuitenkin M-Sake, joka oli myös suomettelussa todella iso roolissa, niin ratkaisi Tsekille voiton. Ja Tsekki siis hakee nyt toista puhdasta voittoa. Eli Tsekillä on nyt hyvä meno päällä. Oli ainakin suomiottelussa, saa nähdä, Venäjä nyt on. Toki Venäjällä oli tässä ylivoimaa äsken takana, mutta paikkoja kuitenkin nähty. Ovimailin. Siis seuraavaan aloitukseen, aloitusvoito on vielä Venäjä. Venäjä lähtee laukomaan mekään siniviivalta. Siinä oiva taklaus. Näin ollen Venäjä ei kuitenkaan saa korkattua kiekko itselleen, näin ollen Tsekki pääsee hyökkäämään. Laukoo kuitenkin joka maalin taakse. Siinä tulee kovalla vauhdilla
No siinä saa paikan, mutta kuitenkin Bobrovskit hoitaa tämän. Ovechkin lähtee hyökkää. Lähtee hakemaan paikkaa, mutta siinä on tsekkiläispelaaja aivasti edessä. Näin ollen ei laukassa sikinä synny. Tsekki lähtee seuraavaa hyökkäystä rakentamaan. Yrittää harhattaa Bleganen kanssa, se on siinä. Palatti siinä, oi siinä on paikka, ei kuitenkaan saa kiekko kiinni. Tsekki saa pidetelleen kiekon. Susterille. Palattiille takaisin, sekä Susuritille palatti syöttelee. Siinä on Jordanilla paikka. Jordan tekee eli kaksi maalia Suomea vastaan. Jordan oli yksi avainpelaaja Tsekin voittoon. Teki hän ollen voiton Tsekille. Hän ollen siinä on paikka. Kuitenkin Poporoski hoitaa tämän ja peli pysyy edelleen 0-0 tilanteessa. Elikkä joo, paikkoja nyt nähty aika hyvin molempiin päihin, joten tämä näyttää hiukan tasaisemmalta, koska siinä edellisessä ottelussahan Tsekki sai aika vaarallisikin paikkoja. Suomi oli todella pinteessä melkein koko aika ottelua. Mutta nyt näyttää molemmissa päässä soi ja se on pelin jännitys, että molemmat joukkueet iskevät päästä kun päästä. Ja näin ollen peli jatkuu. Tsekki siinä on, oi siinä mennäisi käydä huonosti. Kuitenkin tsekkiläs maalivahti reagoi todella nopeasti ja ottaa kiekon haltuun. Mrazek on tällä hetkellä maali, siis nämä maalivahti torjuntaprosenteissa tilaston kärjessä. Olikohan torjuntaprosenttia, en ihan muista mikä se oli, mutta aika korkea. No, me lähdetään sitten vertailemaan näitä torjuntoja ja näitä tilastoja sitten EHT-turnauksen laputtua. Me katsotaan kaikki kuka voi, pistepörssit, maalipörssit. Ja niin edespäin sitten, kun kaikki koimattelu. Eli tänään pelataan toiset ottelupäivät. Huomenna tiistaina on sitten taukopäivä. Eli huomenna ei otteluita pelata. Ja sitten ylihuomenna keskiviikko jatketaan EHT Turnauksen komennalla ja viimeisellä pelipäivällä, jossa alkupäivästä sitten Ruotsi ja Tsekki törmäävät toisiinsa. Ja iltapäivästä myöhemmin sitten Venäjä ja Suomi. Joka tapauksessa Venäjällä on siinä hyvä meno päällä, pyörittää Tsekkin alueella kuitenkin hutiloinen yritys ja Jordan päättää sitten vetää sen päätyyn. Bobrovskin kiekon perään ja näille Venäjä pääsee hyökkäämään. 4 minuuttia vielä ottelun avauserän jäljellä, tilanne edelleenkin 0-0 Kulkoville, takaisin Malkinille. Marchenkolle. Marchenko laukaa kuitenkin tsekkiläispelaaja blokkaa tämän laukauksen ja näin ollen peli ja kiekko ei mene maalivälillä on siinä paikka. Mahdollis kuitenkin reagoi todella nopeasti ja näin ollen. Tsekkiläis maalivahti saa kiekon kiinni. Ja peli pysyy edelleen nollissa. Hanzal vastaa Malkin aloituksessa. Hanzal saa puskettua kiekon itselleen omalla joukkutoverilleen. Ja näin ollen Tsekki pääsee hyökkäämään. Enää paikka, mutta venäläispäällä kuitenkin edessä, oi siinä kiekko pomppii vaarallisesti Venäjän kannalta. Kuitenkin ei mennä nyt tää kuka sen kiekko sitä meinaa lopulta saada. Kiekko pomppii selvästi ja Venäjän alueella. Siellä tsekkiläispäällä yrittää puskea kiekon, mutta ei onnistu. Näin ollen samalla myös tsekkiläisjoukkue saa toisen 2-minuuttisen tästä. Ja näin ollen Venäjän maali tyhjäksi. Näin ollen Amersikin ottaa kiekko kiinni ja Tsekille toinen 2-minuuttinen tähän otteluun ja se tulee Hemskylle kyllä. Ja se tulee estämisestä kiinni pitämisestä kautta. Pelin häirittä kiinni pitäminen kyllä. Ja näin ollen Venäjä pääsee pelaamaan otteluavauserän lopun ylivoimaa, ellei maalia tietenkään tule. Mutta joka tapauksessa Tsekki pääsee kuitenkin purkamaan tämän kiekon välittömästi. Ja näin ollen Venäjä lähtee vielä hakemaan yhtä vetoa tähän ottelun avauserään. Yrittää, mutta ei lähde laukomaan kuitenkaan vielä. Markov Kutseronille, Markov Kutsinerovin takaisin Markoville. Kun se kahden syötön peli ja siinä on, yrittää, oi siinä on paikka, mutta vielä viime hetkellä yrittää, mutta Harek saa kiekon haltuunsa ja näin ollen. Ottelun avauserä ei sisällä yhtään maalia, joten ensimmäinen erä tauko ja peli ensimmäinen erälle mennään 0-0 tilanteessa. Tässä on hyviä paikkoja. Me palaamme otteluun erässä 2 siinä asti näkemiin.
No niin, tästä lähtee erä numero 2 käyntiin. Ja se alkaa Venäjän ylivoimalla. Hemskillä on vielä minuutti 20 rangaistuksella, joten Venäjä saa tämän toisen erän alun pelaa vielä ylivoimaa. Tsekki kuitenkin voittaa aloituksen ja lähtee laukomaan päähän. Tappamaan alivoimaa pois. Venäjä lähtee hakemaan ylivoimaa. Hyvä, oi, siinä kaatuu oudon näköisesti. Oi, mutta kuitenkin, oi, venäläis pelaa oivasti sakkiako blokattuun, mutta kuitenkin tsekkiläis pelaa saa itselleen ja lähtee alivoimalla hyökkäämään. Oi, siinä vähän Boboroi, mutta Boborovski hoitaa. Näin ollen Venäjä lähtee yrittää uudelleen tätä hyökkäystä. Reilu puoli minuuttia vielä jää hyvä jäljellä tsekkiläispelaajalla. Venäläispelaaja nyt ei pääse. Nyt saa kuitenkin vihdoinkin laukauksen maalin päin ja näin ollen tsekkiläismaalivahti M. Rasek saa tämän kiinni. Kuznetsov vastaan Bleganek aloituksessa vastakkain. Tsekki saa kuitenkin aivelettua aloitusvoiton, mutta Venäjä ottaa kiekon saman tien valtuunsa. Ja siinä on seuraava paikka. Ei kuitenkaan Venäjä saa toisellakaan ylivoimallaan maalia, mutta heti siitä kun ylivoima päättyy, niin Venäjä iskee 1-0. Juuri kun tsekki pääsee tasalukuisiksi, niin Venäjä iskee 1-0. Maalintekijä Nigira Kudzrevov. Elikkä saman tien kun jo tsekki pääsee pois jäähaitiosta, tämä pelaaja mikä olikaan, niin Venäjä iskee 1-0. Syöttäjät tähän maaliin Aleksander Ovechkin ja Vladimir Tarasenko. Näin ollen Venäjä yksin on johtoon. Tsekki ottaa sitä seuraavan aloituksen. Tsekki nyt lähtee yrittämään vahvasti tasoitusta. Siinä kiekko yrittää. Venäjä Pleganek saa kuitenkin oivasti saatte kiekko itselleen. Jordanille, takaisin Susterille. Jordan laukoo. Oi, siinä kiekko pomppii matkalla kohti maalivahtia, mutta Boborovski hoitaa ja Venäjä pysyy 1-0 johdossa. Toista erää pelattu 3 minuuttia. Venäjä johtaa 1-0. Venäjä on ollut näissä turnauksissa kova. Siinä edellisessä ottelussa pieni huolimaton maalivirhe. Ruotsi iski 2-1, mutta Venäjä voitti sen lopulta. Muuten Boborovskilta ollut oiva turnaus. Siinä yrittää venäläispelaajat jo iskeä 2-0, mutta M. Hrasek ei lannistu toista kertaa niin helpolla. Tsekkiläispelaaja maalivahti on kuitenkin ollut tämän turneksen toistaiseksi paras maalivahti. Toki Venäjä, Boborovski on hyvä haaste siinä, Boborovski on toiseksi vahvin. Kun taas Rinne Langqvistilla on sitten vähän niinku sama tilanne, oli siinä tsekkiläispelaaja alustelee maalivahtia päin ja kaatuu, mutta kaikki hyvin. Siinä näytti vielä tämän kovan taklauksen. Gretschi vastaan Datsyuk aloituksessa vastakkain. Datsyuk hoitaa aloituksvoiton Venäjälle. Ja näille Venäjä pääsee. Venäjä kuitenkin laukoo kiekon maa päätyyn saakka. Näin ollen tsekki lähtee yrittää hakemaan auton hyökkäystä, mutta siellä on venäläispelaaja oivasti blokkina. Sitten siinä tsekki hakee paikkaa. Kuitenkin ei tule ihan voimakasta laukausta ja Boborovskin on helppo ottaa tämä kiinni. Näin ollen Venäjä lähtee hakemaan seuraava hyökkäystä. Siinä on Gulikovella oiva paikka. Ui, kiekko kolahtaa jo tolppaa, mutta ei mene kuitenkaan maaliin. Venäjä saa pidetty kiekon alueella. Yrittää kovasti venäläispelaaja pitää tätä kiekkoa hallussa aina, niin hän onnistuu pitämäänkin. Maradzenko laukoo, siinä menee hiukan ohi maalin. Mutta nyt on Venäjä kovalla. Ja nyt tsekki vihdoinkin pääsee pois ja hyökkäämään. Saman tien laukausta syntyy, Boborovski kuitenkin ottaa kiekon, kun se poppii avalla siihen maalin edessä. Venäjä oli aika hurja meno tossa äsken yllä. Ei tsekki meinannut millään sitä kiekkoa saada pois sieltä alueelta, mutta hän nopea vastahyökkäyksiä pääsi laukoon kerran ja no edelleenkin Venäjä pysyy 1-0 johdossa kuitenkin.
Tsekki saa runnetulti, että se aloitusvoiton. Lähtee laukomaan ja Tsekki tasoittaa 1-1. Tsekki onnistuu tasoittamaan tämän pelin. Kun toista erää on pelattu, reilu 9 minuuttia. Maalintekijänä Thomas Hörlund. Elikkä kiekko vähän niinku... Kyllä se venäläismaalivahdin längestä. Näin ollen Tsekki tasoittaa tämän ottelun. Ja syöttäjät tähän maaliin. Polak ja Kudas. Tsekki ottaa tässäkin aloitusvoiton. Tsekki lähtee hakemaan, mutta se on pitkä kiekko. Syöttö hiukan epäonnistuu ja kiekko menee päätyyn saakka. Sitten aloitus Tsekin alueella. Oi siinä yrittää Tsekkiläs vielä blokkaa, mutta venäläis päällä saa kuitenkin pidetty kiekon. Alue oli siellä kiekko. Poppa oivalaan, siinä on paikka, mutta ei mene maaliin. Tsekkiläs pelaaja selviää kun selviääkin tästä tilanteesta. Maalivahti venyy oivan torjuntaan. Ja Tsekki pelastuu. Venäjä oli todella lähellä. Ja nyt tästä tulee samalla Tsekin 3. 2-minuuttinen. Venäjälle tarvitaan 3. ylivoimaa, jos tällä kertaa tulisi se maali. Ja se tulee emmekä samasta syystä kuin tämä edellinen jäähy, eli kiinni pitäminen. Ja näin ollen Venäjälle 3. 2-minuuttinen ylivoima tarvitaan. Venäjä ei toistaiseksi onnistunut 2 ylivoimallaan, mutta jospa nyt 3. ottelussa tulosta. Toki Venäjä teki maalinsa juuri kun ylivoima loppui, joten ei ihan tullut ylivoima maaliin siitä. Siinä Venäjä yrittää aivalaisesti tai riskeerisesti harhattaa 2 tsekkiläispelaajaa, mutta ei kuitenkaan onnistu enää jolleen. Tsekkiläispelaajat saavat purkamaan tämän kiekon. Venäjä lähtee hakemaan jo seuraa paikkaan. Anisimovi yrittää laukoa, mutta Hamhasek on edessä. Tsekki onnistuu purkamaan tämän. Vähän yli keskiviivan. Näin ollen Venäjä vähän nopeasti kuitenkin pääsee kiekon. Tsekin hyökkäys alueelle. Venäjä saa kuitenkin päätty kiekon. Siinä on seuraava paikka. Ei kuitenkaan mene maaliin. Vielä 40 sekuntia. Siinä on seuraava paikka. Hoi! Huhhuh. Nyt oli kyllä torjunta. Huhhuh. Tsekki, kyllä Hamhasek on kyllä tekemässä ilmiömäistä EHT-turnausta. Niin kovia torjuntoja tuli jo Suomea vastaan ja nyt on sitten Venäjäkin vasta elättämässä samaa. Venäjällä on silloin seuraava paikka. Siinä on paikka! Ei mene, ei mene. Eipä tätä kauan miettiä, kuka on siellä maalivahti torjuntaprosentin kärjessä tämän turnauksen jälkeen, jos tämä meno jatkuu. Teitä te kauaa miettiä, kuka siellä on. Kyllä tsekkiläismaalivahti on kyllä ilmiömässä vireessä ollut tässä turnauksessa. Ja tämä on juuri syy, minkä takia Tsekki on tällä hetkellä sarjataulukon kärjessä. Mutta mikäli Venäjä tämä ottelu voittaa, niin Venäjä Tsekki joutuu tyttymään sijaan numero 2. Ja toki jos Tsekki häviää tämän ottelun vielä tavallisella peliajalla ja Ruotsi voittaa Suomen, niin näin ollenhan Tsekki tippuu siellä 3, koska Ruotsilla on jo 1 piste. Eli 2 pistettä vähemmän ja Ruotsi ottaa kompoja, niin Ruotsi menee pisteellä ohi. Ja käytännössä kaikki joukkueet pystyy tällä hetkellä menemään Tsekin ohi tämän päivän jälkeen, paitsi Suomi, koska Suomi on 0 poissa. Ja siinä on seuraava paikka! Ei kuitenkaan mene. Suomi tulee voi tulla korkeita tasoihin, mutta koska Tsekki voitti Suomen, niin tasapistissä Tsekillä on parempi tilanne. Siinä on seuraava paikka, mutta tolppaan kilahtaa. Ei mene. Nyt on ollut kyllä tolppi aivalaisesti, mutta ei kuitenkaan mene. Tsekki on hiukan ahdingossa, ei nyt oikein saa mitään aikaiseksi. Nyt pääsee Tsekki vihdoinkin hyökkäämään. Sillä ei kuitenkaan löydy omaa pelaajaa oikeasta paikasta enää ollen. Kiekko menee pois hyökkäysalueelta, mutta Tsekki saa kuitenkin pidettyä kiekon. Tsekki lähtee, mutta Tsekki ei nyt saa mitään laukasta oikein aikaiseksi. Venäjä on todella kova tällä hetkellä. Venäjä yrittää kaikki, että ottelu voittaisi. Siinä on Malkin paikka. Siinä on paikka Rätsykillä. Ei mene kuitenkaan maaliin. Nyt on hyvä meno yllä. Sitten ne lähtee taas toiseksi Tsekki hyökkäämään. 3 minuuttia vielä jäljellä toista erää. Tsekkillä paikka. Menee oikealta ohi. Tolppaan kilahtaa.
Tokas erässä on kyllä tolpat kilissy. Aika lailla, mutta maaleja ei ole syntynyt kuin vain yhden kerran molempiin päihin. Ja näin ollen se on paitsio. Vajaa 2 minuuttia vielä ottelun toista erää jäljellä. Oi, siinä on kova taklaus. Suster taklaa kovaa Jevgeni Malkkinin, mutta Malkkin on kunnossa. Malkkin vastaan Gretsi aloitukseen. Malkkin tämän aloituksen hoitaa. Näin ollen Venäjä lähtee hakemaan hyökkäystä vielä tähän toisen erän loppuun. Mutta se ei kuitenkaan ihan onnistu, näin ollen tsekki pääsee hyökkäämään. Näin ollen Venäjä kuitenkin nopeasti hakee kiekon itselleen. Siinä on Sivajovilla. Ei kuitenkaan pääse laukomaan, tsekki pelää liian oivasti edessään. Näin ollen toinen erä lähestyy loppuaan. Tsekillä vielä yksi paikka. Laukaus ei onnistu täydellisesti, näin ollen toinen erä päättyy tasan 1-1, eli molemmat joukkueet tekevät yhden maalin tässä ottelun toisessa erässä. Venäjällä oli kyllä selvästi tässä tokassa erässä enemmän paikoissa, vaikka maalit ovat 1-1. Joka tapauksessa me palaamme erään numero 3 siihen asti. Chajo! No niin, eli erä numero 3 käyntiin. Venäjä ja Tsekki ovat tasan 1-1 lukemissa ja nyt lähdetään sitten työntymään erään numero 3. Siinä on heti Venäjällä lähtee hakemaan ensimmäistä hyökkäyspaikkaa. Laukoo hiukan ohi maaliin, mutta saa kuitenkin pidettyä kiekon yllä. Nyt on Venäjällä oiva alku tässä päätöserässä, mutta tsekkiläispelaajat saavat kuitenkin kiekko oivattu pois alueelta ja näin ollen tsekki lähtee vasta iskuun. Gretsi siinä yrittää kiekkoa pitää, oi siinä on, kiekko, siinä on paikka, mutta kuitenkin Bobrovski torjuu ja näin ollen Venäjä pääsee hyökkäämään. Näin ollen, no niin, nyt pääsee taas oivata. Tsekki pääsee pelaa ensimmäistä kertaa ylivoimalle, eli Venäjälle ensimmäinen 2-minuuttinen tähän otteluun. Tulee huitomisesta kautta korkeammalla, kumpi tulee koukkaaminen, okei. Eli koukkaamisesta 2 minuuttia venäläispelaajalle ja näin ollen Tsekki pääsee pelaa ensimmäistä kertaa ylivoimalle ja nyt on Tsekillä mahdollisuus iskeä tämä peli johtoon. Siinä on heti paikka, mutta ei onnistu ja näin ollen Venäjä lähtee heti purkamaan onnistuneesti päätyyn saakka. Ja näin ollen Tsekki hakee uutta voimaa, mutta no sen venäläispelä ei juoksee siihen, samalla se on paitsio. Siinä on vielä näkyy tämä edellisin tilanne, missä Tsekki oli todella lähellä, mutta kuitenkin Borowski nopeasti reagoi tähän. Venäjä voittaa, Venäjä pääsee hyökkäämään alivoimalla hyökkäysalueelle. Venäjä purkaa tämän ja kuluttaa ylivoimaa. Enää reilu minuutti jäljellä Tsekillä. Joten Venäjä on puolet pystynyt kärsimään alivoimansa. Venäjä jälleen purkaa. Tällä kertaa se ei mene pois hyökkäysalueelta. Tsekki pääsee jatkamaan tätä hyökkäystä. Nytten lopulta Venäjä sitten saa kiekon päätyn saakka. Ja oma yleisö yrittää kannustaa siellä oivallisesti Venäjää voittoon, mutta nyt täytyy ensin selviä tästä alivoimasta ennen kuin päästään sitten yrittää itseistä maalintekoa. 10 sekuntia vielä Venäjän alivoimaa jäljellä ja Tsekki pääsee vielä yhteen paikkaan laukoon, mutta Bobrovski hoitaa tämä. Siinä on paikka! Bobrovski torjuu jälleen kerran. Ja näin ollen Venäjä selviää ensimmäisen alivoimansa. Ja nyt taas toiseksi Venäjä pääsee pelaamaan ylivoimalle, joten Tsekille 4. 2-minuuttinen tähän, eli Venäjälle 4. ylivoima. Se tulee tuosta tilanteesta. Koukkaaminen, Toma Blegnak, 2. 2-minuuttinen tähän otteluun. Näin Venäjälle tarvitaan 4. ylivoimaa. Venäjän 3. ylivoimaa ei tuottanut tulosta. Tuottaako tämä 4. Tällä hetkellä ylivoimia on nähty yhteensä 4, ja tämä on 5. Ja yhtä ylivoimaa oli tässä ottelussa jo nähty. Tsekillä on 1 ylivoima ja nyt on Venäjällä menossa numero 4. Onnistuuko Venäjä
Mutta Venäjällä hyvä ylivoima tilanne päällä. Siinä on paikka, mutta tsekkiläispelaaja yrittää estää oman joukkuetaveri oman maalin päästämisen. Eli yrittää niinku estää siinä, että venäläispelaaja ei pääse iskemään one-timerista maaliin. Ui, siinä on paikka oivallinen, mutta kuitenkin Mrazek torjuu. Sekuntia vielä siis Venäjän ylivoima jäljellä. Tsekki pääsee purkamaan noin keskialueelle saakka, mutta Venäjä iskee nopeasti takaisin Tsekin hyökkäysalueelle. Tihoja, nyt tulee one-timerista 2-1. Ottelun ensimmäinen ylivoimamaali. Maalintekijänä Yevgeni Kuznetsov. Vladimir Tarasenko on suoraan Vladimir Tarasenkon syötöstä maaliin. Venäjä iskee 2-1 johtoon ylivoimalla. Elikkä Venäjä vihdoinkin onnistuu tekemään ylivoimalla maaliin. Toinen syöttäjä tähän on Kuzherov. Joten Tarasenkolle tämä oli toinen syöttöpiste tähän otteluun. Elikkä hyvää mannaa venäläispelaajat tekevät pistepörssissä. Tsekillä on kuitenkin vielä aikaa, 12,5 minuuttia. Tasoittaa tämä ottelu uudelleen. Siinä tsekki heti yrittää avasti hakemaan tasoituspaikkaan. Sen kiekko menee karkaan venäläispelaajat loivallisesti, mutta kuitenkin saavat kiekon itselleen enäälle. Venäjä pääsee hyökkäämään. Näin olen, tsekki yrittää kaikkensa, että tämä ottelu olisi kohta tasan. Tsekillä on vielä aikaa, siinä on seuraava paikka, kuitenkaan eihän mene perille saakka. Päätöserä puolivälissä, Venäjä johtaa 2-1. Venäjä lähtee seuraavaan hyökkäykseen ja näin ollen jälleen kerran tsekki saa jäähyn. Viides kerta jo, toisin sanoen, kun tsekki jää, saa 2-minuuttisen. Venäjän peli on kaatumassa näihin jäähyjä. Jäähyn saaja David Krejci. Joten Venäjälle tarjotaan jo 5. ylivoima tähän otteluun. Tähän mennessä 1 ylivoimamaali. Tuleeko tästä toinen? Sekin on muuten hyvin mennyt, mutta tämä jäähyt ovat nytten kaataneet pelin. Suomea vastaan tsekillä oli vaan onne, että Suomi ei oikein sanoa paikkoja, mutta Venäjää vastaan talivoimia ei kannata hankkia. Venäjä oli Ruotsiinkin vastaan vaarallinen jo ilman, että oli ylivoimalla. Mutta joka tapauksessa Venäjä pääsee vielä pelaamaan vähän päälle minuutin ylivoimaansa. Samalla myös minuutit kuluvat näin ollen. Ja no niin, se tulee toinen ylivoimaali. Näin ollen tsekin tilanne on kuihtumassa käsiin. Kun Venäjä iskee 3-1 maalintekijänä Jevgeni Malkin, Artem Panarin ja Artem Anisimov ovat tähän maaliin syöttäjinä. Näin ollen Venäjä johtaa 3-1. Sekin peli on nyt selvästi kaatunut näin jäähyy. 2 edellistä jäähyä ovat tuottaneet maalin Venäjälle, joten Venäjä teki käytännössä ratkaisi voittonsa siihen, että he jäähylivät. Eikä Venäjälle voitto. Mikäli nyt vielä tässä vielä puhutaan, tsekillä on vielä mahdollisuus tehdä 2 maalia. Tässä on vielä 7 minuuttia jää aikaa, mutta jäähylemällä sitä voittoa ei millään sitten tule, mutta toki tätä peliä ei ole vielä naulattu pussiin. Mutta tsekki nyt ei meinaa saada sitä kunnon hyökkäystä päälle, ja näin ollen Venäjä kuluttaa aikaa pikkuhiljaa kohti nollaa, ja jälleen kerran kiekko karkaa, mutta tsekkiläismaiden vahti lähtee nopeasti kiekon perään, että saa kiekon omalle joukkueelleen. 5 minuuttia jäljellä. Tsekillä on tarve tehdä 2 maalia,
mikäli aikovat vielä voitaisiin taistella. Aikaa on vielä sen verran, että kaikki on mahdollista, mutta jäähyä ei enää ole varaa ottaa tässä ottelussa. Siinä on paikka, mutta Bobrovski kuitenkin tämän tilanteen hoitaa. Tsekki ottaa seuraavasta aloitusvoiton. Venäjä lähtee hyökkäykseen. Sillä on aika monta tsekkiläistä pelaaja kuitenkin edessä ja näin ollen tilanne ei onnistu, että tsekki pääsee nopean vastahyökkäykseen. Tässä käy samalla lailla venäläisessä pelaaja blokkaa kiekon, mutta tsekkiläistä pelaaja saa roivat itselleen kiekon ja yrittää maalitakaan, mutta kuitenkin on vasta takkotaan ja näin ollen Venäjä saa kiekon haltuunsa ja pääsee aika hyökkäystä ja näin ollen Venäjä yrittää laukkaa, kuitenkin hyvä epäonnistunut yritys, Venäjä saa uuden mahdollisuuden. Sekään ei ole ihan ovallinen. Näin ollen peliajan viimeinen peliminuutti lähtee käyntiin. Tsekillä on pakko tehdä kaksi maalia, mikäli aikovat tämän ottelun vielä voittaa. Tsekki ottaa maalivahdin pois. Nyt lähtee Tsekki hakemaan kavennusmaalia ilman maalivahtia. Mutta se ei onnistunut. Venäjä iskee tyhjiin maaliin. Näin ollen Venäjä johtaa, varmistaa voittonsa. Jos ei nyt ennen, niin ainakin nytten. Maalintekijänä Alex Ovechkin. Elikkä Venäjä iskee tyhjiin. 4-1, kun 30 sekuntia vielä peliaika jäljellä. Sekin teoreettinenkin mahdollisuus on nyt kulunut loppuun. Syöttäjät tähän Vladimir Zibadzhov, Jevgeni Malkin. Elikkä Alex Ovechkinille myös ensimmäinen maali tässä EHT-turnauksessa. Jevgeni Malkinilla tässä ottelussa tehot 1+1, joten Malkinillakin tehoja pikkuhiljaa tulossa. Siinä Venäjä hakee jo 5-1. Nyt ei kyllä tsekki enää mitään saa aikaiseksi. Kuten näette, alle puolessa minuutissa kaksi maalia. Mä tekin Vladimir Tarasenko, Jevgeni Malkin jälleen syöttöön makuun. Elikkä Malkinille toinen syöttöpiste tähän otteluun. Elikkä Malkin on ollut yksi avainpelä tässä ottelussa. Elikkä Jevgeni Malkinin lisäksi Sergei Bobrovski toinen syöttäjä. Venäjä iskee jo 5-1, joten siis se siitä maalivahtitilastosta. Se kyllä meni niin ovallisesti, mutta pää ei kestänyt Venäjän kyytiä. Näin ollen Venäjä voittaa 5-1. Elikkä tsekki pystyi Suomen pitämään kuivussa 3-1, mutta Venäjälle ei joukkue mahtanut yhtään mitään. Venäjä voittaa 5-1 ja nousee päivän kaksi sarjatalkoon kärkeen. Ja kävi miten kävi Suomi-Ruotsi ottelussa, kumpikaan ei voi tsekin ohi, korjaan Venäjän ohi päästä. Se oli siinä, me näemme tänään myöhemmin, siinä asti näkemiin. EA Sports. It's in the game.